Jasper Lindstedt, pari matsia on tullut vedettyä tuossa kakkosketjussa tuon Perinin ja Kallion rinnalla, niin millaista siinä on ollut vieressä olla? No on tosi kiva ollut, että kaverit näkee hyvin kenttää ja osaa tehdä maaleja ja kaiken näköistä kentällä, niin tosi kiva ollut pelaa. Mites on toi sun plus-miinus-tilasto, niin siellä komeilet kuule liigan sarja kärjessä, niin mitä siitä vaaditaan, että sinne ykköseksi pääsee? No hyvä sentteri, että puolustus pääsi osaa puolustaa, niin sitten tietenkin hyökkäys pääsi onnistumisiin maaleja. Se on varmaan suuri syy siihen. Ja mä ajattelinkin, että sun tehotilasto näyttää aika mielenkiintoiselta, 1 plus 11. Ja onko se silleen, että vähän että semmoinen niinku namusyöttö siihen niinku hyvään paikkaan on se sun juttu vai, vai mistään muinen? Joo, kyllä enemmän se syöttö on mun juttu. Maalin tekeminen on ollut tällä kaudella ainakin erityisen vaikea. Että mennään sillä syöttämisellä, kun se menee ihan hyvin. Eikä se maalisaldokin siitä vielä lähde. Nyt vuorossa 2 vieraspeliä. Ensin Helsingissä ja sitten jälkeen Tampereella, niin mitä on luvassa? No, kova vääntö. HIFK ja Stadissa on aina kovaa. Ja ollaan hävitty niillä nyt. Tai ei ole voitettu kertaakaan. Et lähdetään ainakin voittamaan sieltä 3 pistet. Ne otti täällä viimeksi 3 pistet meiltä, niin me ryöstetään sieltä sitten 3 pistet. Ilves vasta ei ole kertaakaan pelattu, mutta niillä on nyt ihan hyvin sarjataulukosta, kun katsoo, niin on mennyt ihan hyvin. En tiedä, mitä sieltä sitten tulee.